No niin, menes mörkö tuohon punaiseen tuoliin sitten. Sä sovit siihen paremminkin. Mä menen tähän vihreeseen, kun sitä miten tuo muutenkaan niin kaksi sen näköinen, niin istu siihen. No hei. No niin, kuule, kerros nyt sit meille, että minkä ihmeen takia sä olet alkanut YouTubettaa? Sano yksikin hyvä syy. Jaa, no en mä tiedä. Kyllä monet on muutkin ruvennut, nuoremmat ja vanhemmat, ja onhan se kiva, että on monenlaisia ihmisiä täällä YouTubessakin. No, mites on suosio lähtenyt nyt sit liikkeelle? No se on vähän vaikea sanoa, että millä sitä voisi mitata. Mutta nyt 2 kuukauden aikana, niin mä oon nyt saanut vasta tilaajia semmoisen 60. Ai 60? Niin. Mut 2 kuukauden aikana mun videoit on kuitenkin katsottu semmoinen 8000 kertaa. Ai on vai? No ei, oikeesti 9000 kertaa, mut mä ajattelin vaan, että mä olen vähän vaatimaton. No miten ihmees, kun sä et ole edes tällainen alfa-uros niin kuin mä. Hei terve, sä oot tollanen jäätävä tankki. Niin siis, teetkö sä jotain niin kuin kysymys-vastausvideoita, vai jotain vlogeja, vai arvosteleks sä jotain, vai onks ne niin kuin sketsejä, vai mitä sä niin kuin oikein teet? No kaikki noit on ollut kyllä, ja sit ihan uusia ideoitakin saa tulla ihan mielellään, että se on aina kiva, jos joku keksii jotain uutta ehdottaa. No niin, nyt sä alat mainostaa. Joo, YouTubessa voi laittaa viestiä ja nyt voi laittaa Instagramiinkin Morkoperjantai nimellä. No, mitä haluaisitko sä vielä sanoa jotain näille mun katsojille, siis Alfa Uros Antin ohjelman katsojille? Haluun. Tilaa mun kanava. Jos et osaa tilata, niin jaa mun videoita Facebookissa. No en mä sit saanutkaan sua roustattua, kun munhan piti servata sut ihan täysin. No niin, nyt loppuu kuitenkin tämä höpötys. Unohtakaa katsoja toi. Ja me nähdään sit taas joskus. Moro. Heippa! Mä oon paras.